Henkilöstövuokraus alasta, minulla on semmoinen mielikuva, että se on aika kilpailtu ala ja tässä on hirveästi vaikutusta siitä, mitä itse tekee, eli pystyy niin hyvässä kuin huonossa vaikuttamaan siinä, että mitenkä homma sujuu. Ja uskon, että tämä on aika niin kuin työntäyteistä ja saa olla niin kuin tosissaan tehdä töitä, että saa menestystä ja saa luotua hyviä kontakteja. Mutta taas toisaalta tämä on sitten hirveän palkitsevaa, kun on tehnyt sen suuren työn, niin sitä kautta tulee palkintoja, kun saa rakennettua pitkiä asiakassuhteita, niin sitä kautta tulee sitten palkinto. Eli tavallaan kova työ, niin siitä tulee myös hyvät tulokset sitten. Ja henkilöstövuokraus niin kuin toimialana on kasvava ala. Eli minulla on tämmöinen käsitys, että tässä on potentiaalia tässä alassa.